I want to introduce to you a concept we call 3G. Mä haluan esitellä teille semmoisen konseptin, jota me kutsutaan 3G:ksi. It's so important. I've just written a book about this. Se on niin tärkeää, että mä oon kirjoittanut tästä But I want to introduce this to you. Mutta mä haluan esitellä sen teille. How many of you are really organized? Kuinka moni teistä on tosi järjestelmällisiä? Does anybody here, you have your electronic agenda. Teillä on teidän elektroninen agenda. Do you use it? Käytättekö te sitä? How many of you have events scheduled for next month and you've got them written down? Kuinka monella teistä on tapahtumia niin kuin järjesteltynä ensi kuukaudelle ja teillä on ne ylhäällä? How about events 6 months from now? Who has those written Kellä on down? tapahtumia niin kuin tiedossa jo 6 kuukauden päähän? What about 2 years from now? Does anybody have Entä 2 things? vuoden päähän? What about 15 years Entä from 15 now? vuoden päähän? Our perspective tends to be days, weeks, months, maybe years. Meidän perspektiivi tai näkökulma, mistä me katsotaan, on yleensä päiviä tai viikkoja, kuukausia. What is God's perspective? Mutta mikä on Jumalan näkökulma? When you read through the scripture, you find that the Alpha and the Omega has a different perspective of you and me. Kun sä luet läpi kirjoituksia, sä niin löydät sieltä sen, että Alfa ja Omegalla, eli Jumalalla on niin eri aikakäsitys. He sees different generations. Hän näkee eri sukupolvia. And he talks about them. Ja hän puhuu näistä sukupolvista. He talks about us as part of his ongoing story from generation to generation. Hän puhuu meistä niin kuin, että me ollaan niin kuin osa hänen isoa tarinaa, joka kulkee eri niin kuin sukupolvien läpi. Many of you know this scripture. We use it a lot in King's Kids. Moni teistä ehkä tietää tämän Raamatun kohdan, mitä käytetään paljon King's Kidseissä. This is how he says it should be. One generation praising your works to another. Eli näin sen pitäisi olla. Eli yksi sukupolvi niin kuin ylistää Jumalaa toiselle. Tai niin kuin se kulkee sukupolvien läpi se ylistys. But you read in the scriptures God talking about things happening in the third generation. Kun sä luet kirjoituksia, niin sä näet, että Jumala puhuu, että asioita tapahtuu 3. sukupolvessa. If you want to write these scriptures down, this is from Deuteronomy 23:8. Jos haluatte kirjoittaa nämä ylös, niin tämä on 4. Mooseksen kirja, 23:8. eli 23:8. Where God says the sons of the third generation of a person who is blessed can enter into the assembly. Eli mitä Jumalasesta nämä ihmiset voi sitten liittyä tähän. And then he talks about to the third and the fourth generation. Ja sitten hän puhuu 3. ja 4. sukupolvelle. But you keep reading and he's talking to people about what's going to happen in the 10th generation. Ja sitten kun te luette lisää, niin Jumala puhuu siitä, mitä tulee tapahtumaan 10. sukupolvessa. And then you read about a blessing that is for 1,000 generations. Ja sitten te luette siunauksista, jotka on tuhansille sukupolville. If a generation is about 20 years, Jos sukupolvi on suunnilleen 20 vuotta, how many years has he promised that his blessing will endure? kuinka monta vuotta Jumala on luvannut, että hänen siunaus kestää? And if you read carefully, you'll also find promises for all generations. Jos te luette tarkkaan, niin te löydätte lupauksia monille kaikille sukupolville. What does that look like? Miltä se näyttää? What happens if your faith or your values Mitä tapahtuu, jos sun usko ja sun arvot can somehow be inserted into the heart of your children voi siirtyä sun lasten sydämiin in such a way that they can pass it on to their children, semmoisella tavalla, että he voivat antaa sitä eteenpäin omille lapsilleen. and that can be then passed on to their children. Ja että se voi yhäkin siirtyä heidän lapsilleen. Tell your sons about it, and let your sons tell their sons, and their sons the next generation. Eli kerro sun lapsille ja pojille siitä, ja anna heidän kertoa heidän pojilleen ja niin edelleen. Okay, we're going to do a quick Greek history lesson. Nyt tehdään lyhyt tämmönen Kreikan historian tunti. Does anybody know who the father of Western philosophy is? Tietääkö kuka on tämän modernin länsimaisen filosofian isä? No, that's not Dale Kaufman. Ei ole Dale Kaufman. Anybody want to guess? Haluatko joku arvata? I think I heard Socrates. Mä luulen, että mä kuulin Sokrateen. If so, you did well. Jos mä kuulin sen oikein, teitte hyvin. But Socrates had a star student, and who was that?
Sokrateella oli tämmöinen tähtioppilas. Kuka hän oli? There's a clue. Vihje. Socrates never wrote anything down. Sokrates ei kirjoittanut koskaan mitään. But his student in the academy, Plato, wrote it down in what we call dialogues. Mutta hänen oppilaansa Plato kirjoitti niitä ylös semmoiseen, mitä me kutsutaan dialogiksi tai vuoropuheluksi. And the techniques they started are still used training lawyers today all over the world. Ja ne tekniikat, mitä he aloitti, niitä silti yhäkin käytetään, niin kuin lakimiehet käyttää niitä yhäkin ympäri maailmaa. But Plato had a star student. Who was that? Platollakin oli tähtioppilas. Kuka se oli? He was a guy named Aristotle. Tämä oli tyyppi nimeltä Aristoteles. We have an award winner Täällä on here. palkinnonvoittaja. Aristotle founded basically 6 or 7 scientific disciplines. Eli Aristoteles löysi tämmöistä 6-7 tämmöistä tieteellistä sääntöä tavallaan. His thoughts in math and geometry and botany were the basis of science we still use today. Ja hän aloitti niinku nykypäivän tieteen perustoja niinku matikassa ja kemiassa. But here's the surprise. Mutta täällä tulee se yllätys. Nyt tulee yllätys. Who was Aristotle's star student? Kuka on Aristoteleen tähtioppilas? If anybody gets this one, I will give you an award. Einstein. Good guess. Hyvä arvaus. Here's the surprise. Nyt tulee se yllätys. Alexander the Great. Alexander Suuri. Some Alexander of you Suuri. know his story. At 21 years old, he took some of his classmates. Joku teistä ehkä tietää tämän tarinan. Eli 21-vuotiaana hän otti jotain hänen luokkakavereitaan, That had studied under Aristotle. jotka oli opiskellut Aristoteleen alaisuudessa. And he conquered 2 million square miles over 3 continents. Historians say he only had a dagger, a knife, and a copy of Homer's Iliad under his pillow at night. Amazing. Mahtavaa, eikö? An idea carried through and polished through 3 generations resulted in a world ruler in the 4th. We're going to look at another 4-generation sequence. Eli sitten katsotaan toisen sukupolven. This one I expect all of you to get. Tän te varmaan tiedätte tai arvaatte. Abraham had a son and his name was? Eli Abrahamilla oli poika nimeltä Iisak. Isaac had a son and his name was? He had many, but Jacob's the one we know. Eli Iisakin pojan nimi oli Jaakob. Jacob had many sons, Ja hänellä oli monta poikaa. but one of them was a world ruler. Mutta yksi niistä oli valtias. Who was it? Kuka se oli? Eli Joosef. When you read Joseph's story, Kun te luette Joosefin tarinaa, you read of an incredible faith te luette uskomattomasta uskosta, that suffered injustice, joka kärsii epäoikeudenmukaisuutta, but heard from the Lord mutta kuuli Jumalalta and rescued not only his nations, but all the surrounding nations during a great famine. ja ei pelastanut pelkästään hänen kansansa, mutta muitakin kansoja, ympäröiviä kansoja nälänhädän aikana. What is the key for passing your values through the 2nd, 3rd, and 4th generations? Mikä on se avain, että te voitte antaa eteenpäin tai välittää teidän arvoja toisille sukupolville? I want us to read it together so we hear it. Luetaan se yhdessä, että me kuullaan. Let's read it together. These words which I am commanding you today shall be on your heart. You shall teach them diligently to your sons and shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. You shall bind them as a sign on your hand, and they shall be as frontals on your forehead. So let's ask 2 questions. 4. Mooseksen kirja 6-8. What? Eli 2 kysymystä. What are we supposed to do? Mitä meidän pitäisi tehdä? What do we need to do to pass on what you're passionate about and what you know today through following generations? Eli mitä me voidaan tehdä, että me voidaan välittää näitä asioita seuraaville sukupolville? You said talk about them. Puhutaan niistä asioista. Talk about what? Puhutaan mistä? Talk about God's principles. Puhutaan Jumalan periaatteista. We're supposed to do that. Meidän pitäisi tehdä niin. Now, does this say, here's how you pass on my commandments? Ja sanooko tämä, että näin teidän pitäisi välittää tai niin toteella mun käskyjä ja välittää niitä eteenpäin? Send them to Sunday school Lähetä lapset sunnuntaikouluun, tai siis so that pyhäkouluun, they can talk about my commandments. jotta he puhuu mun käskyistä. Send them to King's Kids
Lähetä heidät King's Kidsiin and let them educate them. ja anna noiden kouluttaa niitä. The command that God gave to Israel was that in the family is the first place. Se käsky, minkä Jumala antoi, oli se, että perheen keskellä Not to puhutaan have näistä. seminars, Ei, että olisi vain seminaareja. not to put up on the chalkboard, okay, everybody needs to forgive. Eli ei kirjoita vaan tuonne liitoululle, että kaikkien pitää antaa anteeksi. Starting with you, Johnny. Susta alkaen. No. Ei. Second question is when? Toinen kysymys on, että milloin? When are we supposed to do this? Milloin meidän pitäisi tehdä tätä? Look at these places. Katsotaan näitä paikkoja. When you sit in your house, Kun istut sun talossa, when you walk by the way, kun kävelet, when you sit down or lie down, kun sä istut alas tai makaat and when you rise up. ja kun sä nouset ylös. Now, what is that talking about? Mistä tää puhuu? It's talking about everyday life. Se puhuu arkielämästä, jokapäiväisestä elämästä. It's talking about why you're experiencing life together. Se puhuu siitä, että samalla kun kuljette elämää yhdessä, elätte elämää, koette elämää yhdessä. This is when values are passed. Ja se on silloin nämä arvot niin kuin välittyvät sun elämästä. But I want to show you a picture of the modern family. Mä haluan näyttää teille kuvan modernista perheestä. What happens when they're eating, when they're lying down, Mitä when they're tapahtuu? going in and going out? Mitä tapahtuu, kun he istuvat, menevät ulos, tulevat sisään, elävät? One of the major moments for family value transmission is at mealtime. Eli yksi tärkeimmistä ajoista perheen niin kuin kanssakäymiselle on niin kuin ruoka-ajat. We're losing that battle. Me menetetään tätä koko ajan. And we're seeing that values are not being transmitted from parents to Ja children. me ei nähdä sitä, että arvot voi siirtyä vanhemmilta lapsille. It's a new phrase I want you to know from America, of course. Eli tämmöinen lause, minkä mä haluan, että tiedätte Amerikasta tietty. It says how you can snub, how you can ignore somebody that you don't want to talk to, you just look at your mobile phone. Eli se, että sä voit ignorata jonkun sosiaalisessa tilanteessa, eli jättää huomioimatta jonkun katsomalla sun puhelinta sen sijaan, että kiinnittäisit heihin huomiota. Our culture is full of snubbing, isn't it? Meidän kulttuuri on täynnä tällaista. And it is interrupting the transmission, one of the things interrupting the transmission of values to our children and to our followers. Ja se keskeyttää meidän kanssakäymistä, se keskeyttää myös näiden arvojen siirtymistä ja myöskin, että se voi siirtyä meidän seuraajille. Now I have a theological question for you. Mulla on teologinen kysymys teille. In the Old Testament, we know that Samuel was leading Israel during all his life. Vanhassa testamentissa me luetaan, että Samuel niin kuin johti hän Samuel was the leader of Israel all his Hän life. oli Israelin johtaja hänen koko elämänsä. And there came a time where Israel decided not to follow Samuel's line, but to choose a king. Ja sitten tuli aika, kun Israel päätti, että he ei halua enää jatkaa tätä Samuelin linjaa, vaan haluaa valita kuninkaan. Why did they do that? Miksi he teki sen? Oh, you talk to most people, say, well, they wanted to be like other nations. Suurin osa ihmisistä sanoo, että he haluavat olla niin kuin muutkin valtiot. This is true, Tämä on totta. but I'm going to speak to every one of you adults here today. And I Mä want puhun you to teille hear this jokaiselle well. aikuiselle tänään täällä. Samuel was probably one of the greatest examples of integrity, good leadership, listening to God. Samuel oli yksi näistä mahtavista esimerkkeistä semmoisesta johtajasta, joka kuunteli Jumalaa ja oli arvokas. In his generation, he was a giant. Hänen sukupolvessaan hän oli niin kuin jättiläinen. But there came a time when the leaders of Israel came to Samuel and they said this. Tuli aika, kun Israelin johtajat tuli hänen luokseen ja sanoivat näin. They saw that his sons didn't follow after Samuel, He näkivät, että Samuelin pojat ei jatkanut hänen toimiaan. and all the elders gathered together, Ja came to Samuel at Ramah, Ja vanhemmat kerääntyivät yhteen ja tulivat Samuelin luo Ramaan. and look what they said. Ja katso, mitä he sanoivat. You have grown old, and your sons do not walk in your ways. Susta on tullut vanha ja sun pojat ei seurannut sun tapoja. Appoint a king for us to judge us, Nyt nimeä meille tai niin kuin osoita meille kuningas like all the other nations. niin kuin muillekin valtioille. The reason they didn't follow Samuel Ja se syy, minkä takia he ei niin kuin seuranneet Samuelia enää, is because his kids were out of control. koska hänen lapsensa olivat
pois Think kontrollista. about that for a moment. Ajatelkaapa tätä hetki. How many pastors' kids and missionaries' kids have you seen that have not followed after their parents? Kuinka monta pastorien ja lähetystyöntekijöiden lasta sä oot nähnyt, ketkä ei seuraa heidän vanhempiensa tapoja? This is a tragedy Tämä on tragedia. because there's a potential for a 3 and 4 generation sequence that can build a mighty world-changing leader. Tämä on niin mahdollisuus siihen, että 3. ja 4. sukupolvet niistä voi rakentua ihan mahtava johtava. But it's easy for us in the ministry to get so involved with good things, we don't realize our most important disciples are those closest to us. Voi olla helppo unohtua siihen meidän palvelutyöhön ja keskittyä siihen niin paljon, että me unohdetaan ne meidän lähemmät, tärkeimmät opetuslapset meidän perheessä. Now for just a moment I'm going to talk about how we've gotten inspired. Nyt puhutaan hetki siitä, miten me ollaan inspiroiduttu tästä. In King's Kids we've learned we don't just tell people this is what the Bible says, now go out and do it. Eli King's Kidsissa me ei vaan kerrota ihmisille, että joo, tämä on se, mitä Jumala Raamattu sanoo, että nyt vaan mene ja tee se. But we've learned to say, come with me and let's do this together. Me ollaan opeteltu sanomaan, että tuu mun kanssa, tehdään tää yhdessä. It's called discipleship, Sitä kutsutaan opetuslapseudeksi. and it works. Ja se toimii. These are just a Opetuslapseutus. few slides from our King's Kids group in Spain. Nämä on muutama slaidi King's Kids-ryhmästä Espanjassa. This is inside a medium security jail. Tämä on tämmöisen keskitason turvallisuuden, It was- turvallisuusluokituksen Some vankilassa. of our team came back from Colombia and said, we need to take the kids to jail. Osa meidän tiimistä tuli takaisin Kolumbiasta ja sanoi, että meidän täytyy viedä meidän lapset vankilaan. I said, you're absolutely right. Mä sanoin, että sä oot oikeassa. No, not to leave them there, to minister there. Ei, että jätetään ne sinne, mutta että he voi palvella siellä. In King's Kids, we learn we're discipling young people to do the ministry. Eli King's Kidsistä me voidaan opetuslapseuttaa näitä nuoria tekemään palvelutyötä. And it can take many forms. Ja se voi olla monessa muodossa. One year Jatkat. we were invited to take a football team from Spain to Nepal. Yhtenä vuonna me vietiin tämmöinen jalkapallotiimi Nepaliin. This is the team. Tässä on se tiimi. The problem was Ongelma oli, we didn't understand the word monsoon me ei ymmärretty sanaa monsuuni. because we went to Nepal during monsoon season. Me mentiin Nepalin monsuunikautena eli sadekautena. This is the before picture Ja tämä on se ennen kuva, and this is the after picture. jälkeen kuva. They won the cup, Ne voitti sen turnauksen, but they paid the price. mutta he myös maksoivat sen hinnan. In these last few years, we're going to talk about this tomorrow morning. We've been taking King's Kids teams to Africa, Huomenna aamulla puhutaan siitä, että me ollaan viety King's Kids-tiimiä Afrikkaan planting trees istuttamaan puita together as families. yhdessä perheinä. Not just talking about missions in foreign lands, but going with our children. But I want to end with an illustration of what building 3 and 4 generations might look like. Mutta mä haluan päättää niin maalaamalla teille sellaisen kuvan, mitä voi tarkoittaa se, että rakennetaan tämä 3. tai 4. sukupolvea. This is our family in about 1992. Tässä on meidän perhe 1992. And we became part of a folkloric tradition in Catalonia called the Castellers. Me mentiin osaksi tämmöistä perinnettä Kataloniassa, jonka nimi oli Castillero. It is fascinating. Se on ihan tosi niin kuin kiehtovaa. They build human towers up to 10 levels high. He rakentavat niin kuin ihmistorneja niin kuin jopa 10 tasoon. 10 ihmisen tasoon. It's an architectural masterpiece. It Se on really is. arkkitehtuurillinen niin kuin mestariteos. And I want to take you to Catalonia for a moment to Mä haluan- with me experience the Castellers. Viedä teidät hetkeksi tänne Kataloniaan kokemaan tämän. In the towers, the youngest children take the top. Ja näissä torneissa niin nuorimmat lapset ottaa sen korkeimman paikan. And down underneath on the bottom are the strong older men. Ja siellä pohjalla on pohjana tukena on kaikista nämä vahvimmat And vanhimmat let's see what miehet. it looks like. Is our sound up? Nähdään miltä se näyttää, katsotaan. Aquest castell que intentaran per primer cop aquesta temporada, que recordeu, van descarregar també. I avui el volen portar i descarregar en aquesta diada de Sant Fèlix, el castell total, el castell màxim, aquest castell, la bèstia indomable, com es coneix en l'argot
popular casteller. Vinga, col·loquen el pis de quarts d'aquesta construcció. Ells l'acabaran de validar, acabaran de veure com estan les posicions. També hi ha un canvi destacat en el pis de quarts d'aquest castell. Els quins comencen a pujar, el Toni Bach l'ha vist bé, per tant, intent vàlid de la torre de 8 sense folre dels castellers de Vilafranca. Un altre moment per a la història en aquesta jornada castellera. És el tercer castell sense folre dels grans que veiem en aquesta jornada. Col·loquen ja el pis de quins. Aquesta pes important, aquesta consistència del pis de terç i també un pis de quarts gran dels castellers de Vilafranca. Quins col·locats, és una torre molt alta. Vinga, la Marta i la Núria col·locades. Està maca, va. L'entrada del pis de dosos. El pis de dosos comencen a pujar i també serà important la pujada de la canalla, que puja a seguir dels dosos. Volen que el castell sigui ràpid. Vinga, atenció, els dosos ja, que n'hi ha d'incorporar-se i col·locar-se en el seu lloc, tot just per sobre del pis. Vinga, dosos, ben finets aquí dalt. Entren dosos, Està bé, Carles i la torre Xallo, té un cert ja estem moviment de dreta tranquils i ara. esquerra que s'hauria d'anar parant. Vinga, som-hi. Dosos col·locats, caçoletes ja sobre el pis de quins. Vinga, som-hi. Comença a pujar l'enxaneta. Vinga, que la porten bé. Atenció, que entra la caçoleta. Caçoleta que es col·locarà. Som-hi, vinga, caçoleta col·locada. L'enxaneta que va fent via. Atenció, l'enxaneta que va fent via. Caçoleta col·locada. Enxaneta 3 cops a peu. Vinga, som-hi, ja és alt. A punt d'anar a carregar la torre de 8. Vinga, som-hi verds, torre de 8. Carregada dels castellers de Vilafranca. Comença la baixada, tranquils que va bé. A veure el pis de quins està tranquil. L'enxaneta fa via, l'aixecadora fa via, la caçoleta surt, la poden descarregar, sortiran dosos, la tenen per descarregar, surten dosos, la tenen, la veurem descarregada, sí senyor, els quins surten ja la tenen, torre de 8 descarregada per Sant Fèlix 2012, Sant Fèlix 2017, a la plaça de la Vila, en aquesta gran jornada, els castellers de Vilafranca descarreguen la 7a de la seva història. Impressionant, Cugat, quin castellers. És el més difícil que hi ha. Això és l'espectacle més gran. Això és l'espectacle més gran del món. És descarregar la torre de 8 sense folre. En la pujada amb alguna brandada lateral que semblava que augurava algun perill, però realment amb tot a dalt s'hi patien pels quins, pels quins i per la canalleta. These guys build little by little and each layer is a younger age. Pikkuhiljaa nämä tyypit rakentaa tätä ja jokaisella kerroksella on nuorempia ihmisiä. And by the time they get to the top, Ja siihen mennessä, aikaan mennessä, kun he pääsevät tänne huipulle, they're kids that are 5, 6, and 7 years old. heidän lapset, jotka on 5, 6, 7-vuotiaita. And it has struck me so much, we put this on the cover of the book. Ja me laitettiin tää siis sitten tämän kirjan kanteen. But we've been encouraged teaching in different King's Kids and family camps to write this all down. Mutta meitä on rohkaistu eri King's Kids-leireillä ja paikoissa, että me kirjoitetaan sitä kaikki. Just want to leave you with this phrase. Haluan jättää teidät tällaisen lauseen kanssa. I haven't ever heard anyone say at the end of their life, Mä en ole koskaan kuullut, että kun joku sanoo, että mun elämän lopussa, I wish I'd spent more time at the office. Että toivon, että olisin käyttänyt enemmän aikaa toimistossa, viettänyt enemmän aikaa. Some of your children may be resenting the amount of time you're spending in the ministry. Some of the children of parents in your group are absolutely frustrated with their family. Jotkut perheiden lapsista voi olla tosi turhautuneita heidän perheensä kanssa. Because parents don't understand 3G. Koska perheet ei ymmärrä tätä 3 sukupolven tai 3 geenin periaatetta. They're doing very important things, but everything they do may end in their lifetime. He tekevät tosi tärkeitä asioita, mutta kaikki mitä he tekevät voi päättyä heidän elämän aikanaan. Heidän elämänsä. I just want to challenge us to receive this exhortation. Ja mä haluan, että me voidaan vaan haluan haastaa teitä, että otetaan vastaan tää. We're living in a time in Europe where moral values and family values are being swept away. Me eletään sellaista aikaa Euroopassa, missä tosi paljon arvoja ja perhearvoja työnnetään pois, pyyhitään pois. And if you expect the schools and social media to educate your children and followers with your values, you're jos sä mistaken. odotat, että sosiaalinen media kouluttaa sun lapsia arvoissa ja muissa asioissa, sä erehdyt.
We need to recover these skills Meidän pitää palauttaa nämä taidot in our King's Kids groups and in our families. King's-ryhmissä ja meidän perheissä.